Hei, tällä videolla esittelen lyhyesti tämän neuropsykiatrinen valmentaja kertauskoulutusmateriaalin osa ykkösen, joka keskittyy valmentamiseen yleisesti, eli ratkaisukeskeisen valmentamisen menetelmiä. Ja tämä osa kakkonenhan on sitten semmoinen, joka menee näihin nepsy-asioihin syvemmälle, mutta tässä kerron tästä osasta yksi. Mennään kurkkaamaan sinne Nepsy-ympäristöön, missä tämä kertauskoulutus tapahtuu. Nyt ollaan tässä se Nepsy-ympäristön sisäänkirjautumissivulla. Eli kun saatte käyttäjätunnuksen ja salasanan, niin tälle sivulle laittamalla ja klikkaamalla kirjaudu sisään, niin tullaan tämmöiseen näkymään, mistä valitaan sitten tämä kertauskoulutus tuosta klikkaamalla. Eli nyt ollaan tässä tervetuloa sivulla. Tässä näkyy vasemmassa kehyksessä tämä jakson yksi rakenne. Ja sieltä voi ihan klikkaamalla edetä eri kohtiin. Ja täällä on sitten tämmöinen seuraava nappula kanssa, mistä voi edetä. Tässä alkusivulla on vähän ohjeita ja sitten täällä on erilaisia materiaalisivuja. Jos vilkaistaan tätä arvot-sivua, niin täällä on tekstiä, sitten siellä on yksi audiotiedosto. Oppimistehtävä on siellä, kuva tämmöisestä arvotimantista ja sitten on toinen audiotiedosto ja kuunnellaanpa vaikka hetki tätä audiotiedostoa. Mä luulen, että ihmisten on helpompi sitoutua sellaisiin asioihin, jotka on heille tärkeitä. Se ehkä lähtökohtaisesti se, missä vaiheessa sitä käytetään, niin on se tietenkin makuasia, mutta ajattelen, että olisi hyvä selvittää, että mikä sille sun valmennettavalle on tärkeä asia, sille valmentautujalle, mihin hän sitoutuu. Ja on ehkä helpompi lähteä myös liikkeelle sellaisista asioista, mitkä on tärkeitä. Eli Eeva-Liisan äänihän sieltä varmaan moni tunnisti. Eli tämän pääkouluttajamme ääni sieltä kuului. Tässä sitten jokaisen jakson lopussa on ensinnäkin lopputehtävät, jotka on tässä kertauskoulutuksessa vapaaehtoisia, mutta sitten täydennyskoulutuksessa ne on pakollisia ja me kouluttajat sitten arvioimme ne. Ja jokaisen jakson lopussa on myös jaksopäiväkirja, jonne voi tehdä merkintöjä. Tässä nyt nähdään vaikka, että tämä Niilo Nepsy on tehnyt sinne 2 merkintää. Kokeilen arvokelloa Samin kanssa ja potentiaalin havaitseminen, eli sellaisia asioita, mitkä hän on nähnyt tärkeiksi ja niin kuin haluaa muistaa. Ja voisi tietysti vähän enemmänkin kirjoittaa niitä ideoita, mitä nyt tuli sitten niistä mieleen. Nämä saa sitten koostettua. Tässä on lataa kooste PDF-tiedostoksi, niin tuosta vaan klikkaamalla niin saa sitten sen koko päiväkirjan siitä itselleen PDF-tiedostona. Et se on hyvä siinä vaiheessa sitten, kun kerää tätä materiaalia, mitä on opiskellut, että haluaa tehdä siitä sitten täydellisemmät muistinpanot, vaikkapa sitten koulutuksen loppuvaiheessa. Jaksossa 2 niin mennään ratkaisukeskeisyyden perusteisiin ja vilkaistaanpa mitä siellä on. Siellä on tämmöisiä kuvia erilaisista kehistä ja siinä on sitten Eeva-Liisa avaa vähän tätä ongelma- ja ratkaisusuuntautunutta kehää. Ja saattaa olla semmoisia vähän tutun näköisiä kuvia, mitä ehkä muistatte omasta koulutuksesta. Ongelman suhteuttaminen, siinäkin on video sitten, tämmöinen 7,5 minuuttia suunnilleen. Sitten on ratkaisukeskeisiä kysymysmalleja, niitä käydään läpi keskustelua. Ja sitten mennään NLP-juttuihin. On monenlaista asiaa. Ja tässäkin on sitten jakson 2 lopputehtävät ja jakson 2 päiväkirjaa. Ihan niin kuin siinä ensimmäisessäkin. No sitten 3. jaksossa niin mennään tähän valmennusprosessiin. Siellä on nämä valmennusprosessin eri osat.
kuvattuna. Jos vaikka katsotaan sitten tätä motivaatio, siinä on tämmöinen case-tapaus ja vähän asiaa, selitystä ja sitten täällä on tämmöinen valikko, mikä aukeaa sitten vähän, siitä klikkaa näitä otsikoita ja sitten on 21 kuvaa motivaatiosta. Siitä voi sitten lähteä tutkimaan enemmän. Ja sitten on tämmöinen sarjakuva otekin tässä. Eli tässä on nyt niin kuin materiaaleja, että siellä on kuvia, videoita, audiotiedostoja, kaiken näköisiä medioita käytössä. Ja täälläkin lopputehtävät ja päiväkirja. Ja jaksossa 4 sitten mennään noihin ryhmätoimintoihin ja sitten pohditaan vähän tätä valmentajuutta, minä valmentajana ja sillä lailla. Ja lopputehtävänä on tässä viimeisessä osa 1 jaksossa, niin kootaan nämä päiväkirjat. Et se nyt on kertauskoulutuksessa vapaaehtoista, mutta suositeltavaa. Sitten tässä täydennyskoulutuksessa, niin siitä tulee nyt sitten semmoinen portfolion osa, jossa sitten niin kuin kerätään portfolioksi semmoiset asiat, mitä haluaa omassa työssään soveltaa. Kuinka tänne sitten ilmoittaudutaan, niin se tapahtuu tuolta Educonssin verkkosivujen kautta www.educons.fi. Sieltä jos vähän kelaa alemmaksi, niin siellä näkyy kertauskoulutus. Siellä on kerrottu nyt sitten tästä sisällöstä ja siellä on nyt nämä osa 1 ja osa 2 sitten yhdessä ja sitten tuolta voi vielä katsoa sitten erikseen mindmap-muodossa, että mitä nämä kummankin osan jaksot sisältää. Sitten ilmoittautuminen, niin tapahtuu tuossa linkki, ilmoittaudu tästä ja tuosta vaan ruksataan minne haluaa ilmoittautua ja täytetään tuo lomake. Ja kun se on lähetetty, niin seuraavana arkipäivänä saat sitten käyttäjätunnukset ja pääset sitten jaksoon 1 käsiksi. Eli tässä lyhyesti pähkinänkuoressa, että mitä tämä kertauskoulutusmateriaali sisältää. Tervetuloa kertaamaan.